Alussa oli sauna, ja sauna oli kaikki mitä oli. Saunan sydän oli nimeltään kiuas. Sydämessä paloi liekki, joka kuumensi maan mustat kivet niin huumiksi, että ne kykenivät muuttamaan jokaisen kiville pudotetun vesipisaran löylyn hengeksi. Löylyn henki on saunan sielu. Siitä on syntynyt sisu, ja sisusta on syntynyt suomalainen. Suomalainen syntyi tavan mukaan saunassa, ottaen ensimmäisellä henkäyksellään löylyn mahtavan hengen itseensä. Tätä tarkoin varjeltua henkeä hän kantoi mukanaan läpi elämänsä. Ja kun suomalainen viimein koki työnsä tulleen täytetyksi, meni hän saunaan, peseytyi, kiitti löylyn henkeä ja päästi hengen takaisin kotiinsa. Mulle sauna on aina merkinnyt jotain paljon enemmän kuin pelkkä peseytymispaikka tai joku jutustelu lauteilla. Uunin myötäisesti vaan puut tonne noin. Sitten otetaan vähän tuohta tästä näin. Laitetaan palamaan. Tietyllä tapaa semmoinen mystinen luonne, mikä saunassakin on ja mikä siihen niin kuin kietoutuu historian kautta, erilaisien tarinoiden ja legendojen, myyttien kautta, niin ne on jättänyt jonkinnäköisen jäljen ja semmoisen kiinnostuksen, niin kuin meillä ihmisillä on siis mysteereihin kiinnostus. Sauna on perinteisesti ollut pihapiirin tuonpuoleisin paikka. Se on ollut sellainen alue, missä tämänpuoleinen ja tuonpuoleinen kohtaa. Ja jos miettii kaikki legendoja ja myyttejä, niin ne liittyy tuonpuoleiseen. Ne liittyy sinne tuntemattomaan. Ja se on tavallaan tosi ymmärrettävää, että kaikki mikä on tuntematonta, niin sinne liittyy kaikkea sellaista mysteeriä, kaikkea tuntematonta. Puhutaan löylyn hengestä ja puhutaan saunatontuista. Ja jos mietitään tuonpuoleisen väkeä. Väkihän on yksi voimakkaimmista sanoista, ellei voimakkain suomenkielisin sana. Jotain kasvotonta, tuntematonta, mutta jotain, joka hallitsee. Ja nyt kun tämä tuonpuoleisen väki on tavallaan siinä saunassa vartioimassa, niin se itsessään asettaa palikat jo siihen malliin, että saunomista ja saunaa ylipäätänsä
kunnioitetaan. Ja ennen ainakin kunnioitettiin, että on tietysti aina hyvä kysyä, että kunnioitetaanko me saunaa ja saunomista? Onko asioista tullut itsestään selviä? Ja jos on, niin miksi? Saunaan liittyy tosi paljon muistoja lapsuudesta. Ja ehkä se itse asiassa on varmaan yksi sellainen tekijä, joka on rakentanut semmoisen tietynlaisen, en nyt sano riippuvuussiteeksi, mutta tietynlainen side siihen saunaan, joka on säilynyt niin kuin näihin päiviin asti. Että mähän menen saunaan siis aina kun on mahdollista. Aina kun sauna on tarjolla, niin on jotenkin vaikea keksiä mitään syytä, miksi siitä voisi kieltäytyä. Miksi ylipäätänsä pitäisi kieltäytyä? Kerran olen minäkin nähnyt saunatontun. Se on näin Päässä sillä on kirkkaanpunainen pipu, valkoinen huljuparta ja selässä kauhtunut reeppu. Täynnä tultikon kokoisia puita. Ne on taikapuita. Mä oon ikäni asunut pääkaupunkiseudulla kerrostaloissa ja siihen on liittynyt aina lenkkisaunat. Lenkkisaunat on ollut tietynlainen tapa tutustua naapureihin, joihin ei oikeastaan muuten tule välttämättä tutustuttua. Ainakaan Helsingissä. Ei siellä niin kuin pahemmin jäädä juttelemaan muiden kanssa kuin sitten niiden, jotka on niin kuin tullut jotain kautta enemmän tutuksi. Ja ne on yleensä niitä saunakavereita. Et tietyllä tapaa niin kuin sauna yhdistää ihmisiä. Se yhdistää ihmisiä hyvällä tavalla. Saunan lauteella kaikki on samalla tasolla, vaikka joskus istutaan toinen ylälauteella, toinen alalauteella. Lapsuuden lenkkisaunoista tulee mieleen yksi panda. Se oli jotenkin ihmetystä herättävä kaveri. Hän oli siis ihan tämmöinen niin sanottu laitapuolen kulkija. Kova Viinamäen mies, mutta erittäin ystävällinen kaveri, etenkin lapsille. Mä muistan, hän oli lenkkisaunassa sitten mun kanssa ja pesi itsensä patapadalla. Mä katsoin sitä, että oi vittu. Olihan se vähän semmoinen karvasemman oloinen mies, mutta siis siitä huolimatta niin kuin, että oli niin kuin rintakarvaa ja selkäkarvaa, mutta ehkä se on silleen, että kun sä oot tarpeeksi luonnossa, niin sä alat olemaan niin kuin luontoon sopeutuva siinä mielessä, että sulla rupeaa kasvaa niin kuin selässäkin kunnon karvotusta. Mutta kaveri pesi itsensä patapadalla, musta se oli kyllä jotenkin erikoista. Saattoi saunan lämpimäksi, kivet löylyn lyötäväksi, puuhuilla puhtahilla, veen tuomilla
löi siitä simaisen löy. Mesilöily löyvätti. Läpi kuumien kivien, palavojen paaterojen. Tämähän on siis niin kuin vanha savottokämppä, josta on sittemmin tehty sauna. Tämä on hyvä sauna ja tänne mahtuu siis niin kuin näkyy lauteista niin helposti tommonen parikymmentä tyyppiä, jos niin kuin lähdetään oikein niin kuin ahtailemaan. Täällä on lauteitakin 4 kierroksessa. Sitten meillä on täällä saunatupa. Tämähän on varsin tyypillinen ratkaisu, että meillä on saunatuvat saunan yhteydessä. Ja tietysti järvimaisemalla. Täällä on tullut jonkun verran aikaa vietetty. Ihan niin kuin lapsuuden maisemia. Tässä järvessä sitä on tullut uitua pikkupoikana. Saunomiseen kuuluu tietysti peseytyminen, se on puhdistavaa, se on virkistävää. Siihen kuuluu hiljentyminen, rauhoittuminen ja tietysti saunajuomat. Omanlaista virkistymistä sekin. Sitten tietysti jos miettii perinteisempiä tapoja, niin perinteisesti saunomiseen on liittynyt uiminen. Tietynlainen niin kuin lapsenmielinen leikkisyys, kun se säilyy meillä aikuisillakin. Itse asiassa se herää tässä saunomisen yhteydessä, jos me vaan annetaan sen tulla. Se, että kun me rampataan saunassa, uimassa tarpeeksi kauan, ja sitten jossain kohtaa me niinku havahdutaan vaikka saunan lauteella. Mulla on itsellä käynyt näin. Mä oon havahtunut, että niinku, mitä ihmettä? Miten tää aika menee näin nopeasti täällä näin? Ja sit mä oon niinku yhtäkkiä tajunnut, että ei hitto. Mä oon niinku unohtanut ihan kaiken muun. Ja siis mä elän niin tässä niin sanotusti hetkessä. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sä keskityt siihen, mitä sä koet. Sitä on hetkessä eläminen. Hetken hiljaisuudessa istuttuaan suomalainen oli oivaltanut jotain elämästä. Tuulen vihellys, puiden rätinä ja veden siinä olivat kaikki hiljaisuudesta nousseita ääniä. Hiljaisuudesta suomalainen oivalsi oman olemassaolonsa tärkeyden. Työ oli täytetty. Isovanhemmilla oli Haukivedellä mökki. Ja siellä oli tavallinen
puulämmitteinen sauna ja sitten myöhemmin sinne rakennettiin savusauna, johon sitten mun isoisä aikanaan kuoli. Se oli viimeinen saunareissu hänelle. Erittäin hieno mies. Mä oon tosi kiitollinen aina, jos pääsee saunaan. Ja on kiitollinen siitä, että meillä on Suomessa tosi paljon saunoja. Ja tää on sauna Suomi. Siitä ei ole niin kuin kahta sanaa. Tää on sauna Suomi.